teillä enää seksiä? Sori, siis mitä, että... Mä lupaan, että mä en enää tämän vuoden aikana sekannut yhteenkään jatkaa oikeasti. Oot sä varma 45 minuuttia aika pitkä aika? Paikannetaan puhelinta käyttäjälle Motsi. Sä voisit yrittää kiinnostua niistä äidin konsertti-illoista ja muista menoista. Yeah. So what's happening here? Tarkoitat, että sä ja äiti tekisit jotain yhdessä? Joo. Ymmärrän, mistä sä oot saanut päähän, että meillä olisi joku ongelma. Mä en tajua sua. Perustetaanko bändi? No osaatko sanoa, mistä toi paha olo on saanut alkunsa? Osaan. Hoidan tän. Mikä meininki? Lähes just himaa. Aja. Me ollaan tähän asti päästy aika helpolla. Ehkä se murkkuika alkaa vasta nyt. Meillä on iskän kanssa sulle kerrottavaa. Nyt on niin, että... Ottakaa. Mullakin on teille kerrottavaa.